jos olisin 7 oikein lotossa veikannut? Entä jos Räsle ei ois kuollut ja Hanoi ois breikannut? Olisiko Suomen itsetunto noussut kanveesista? Jos leijonat olisi kultaa tuoneet jo Lillehammerista. Yhtä auttaa vain Jumala, toista perjantainen humala. Mut täällä pärjää ei luovuttamalla, Suomen muotoisen pilven alla. Sinä oot minun valon tuoja, kunnes armahtaa meidät luoja. Ei täällä pärjää kuin rakastamalla, Suomen muotoisen pilven alla. Entä jos olisi Irmelin kanssa kihlatkin ostettu? Entä jos lääkelaukkua ei ois Shellille unohdettu? Olisiko Nokian pääkonttorille Keilaniemessä käyttöä? Jos johtajat olisi luureihin laittaneet kosketusnäyttöjä. Yhtä auttaa vain Jumala, toista perjantainen humala. Mut täällä pärjää ei luovuttamalla, Suomen muotoisen pilven alla. Sinä oot minun valon tuoja, kunnes armahtaa meidät luoja. Suomen muotoisen pilven alla. Parannetaan maailmaa keittiössä tissuttelemalla. Tupakoidaan ketjussa hajonneen liesi tuulettimen alla. Ja aamu viideltä, kun naapureidenkin viinat on juotu, on hyvä mennä nukkumaan, kun uusiksi maailma on luotu. Yhtä auttaa vain Jumala, toista perjantainen humala. Mut täällä pärjää ei luovuttamalla, Suomen muotoisen pilven alla.